Se olisi taas työpäivä, viikon viimeinen. Mulla oli yksi pikku kurottajakekka, tai no niin, yksi nosto pitäisi olla vaan. Ja saapa nähdä. Olisikohan se ehtinyt se kurottajan tappi tulla, niin saisi taas se korjattua ensi viikoksi. Ja en tiedä mitä muuta sitä tänne. Ei oo kovin moni kyllä töissä näin perjantaina helatorstain jälkeen, vaan mikä se on. No kumminkin. No nyt oli kumminkin hyvin valmisteltu niinku työmaat. Kaikki oli valmiina, tolpat ja nauhat ja kaikki. Pikanosto ja pois. Se on hyvä aina. Joo, ei enää nuori. Saatana, hetikö ei puranaa syö ja ajaa tuolla pomputta ja kurotteella, niin kyllä menee selkä paskaksi. Nyt mä muistin, kun kattelin tuolla huoltoseinää, että vähän tilasin ne ferriitti häiriön poistajat silloin joskus. Käydään nyt hakkeen ne tässä ja sitten ois yksi henkilökori kurottajan, niin veon poistaja pitää korjata, rasvata linkku. Mitähän kaikkia sinä muuta on? No katsotaan mitä sitä tänään ehtii tekemään. Jos ei tuu keikkaa. Siinä, tuommoiset on häiriön poistajat. Kumpaankin päähän laitetaan johtua. Jos ei auta, niin sitten vaihdetaan johtovia. Noitahan on paljon käytetty. Ainakin silloin, kun tuli nuo xenonvalot ja tämmöiset, ne otti häiriötä aika paljon. No joo, mutta korjataanpa ensin se veonpoistaja ja tässä ottaa tuosta kurottajan jalasta se tappikin irti jo valmiiksi. Joo, katsopa nykiestä sen. Ei tietenkään se mahu, kun lokaari tulee. Lokaari pitäisi ottaa pois, se on 3. Sitten siinä on kiinni kans tuo suoja, nuo on 3. Pakoputki on kiinni. Tästä saisi nostettua, kunhan nuo johot riittää sitten. No niin, vielä on tappi irti. Kyllä se piti nostaa tuota sen verran, että saatiin irti. Joo, tunkilla pidetään ilmassa ja tällä sitten saadaan reikä kohille. Siinä on kummassakin päässä tuommoiset noin. Tuosta taittaa sitä tappia ja se laskee sen paino. Lähdetäänpä tekee painokuorma maanantaiksi valmiiksi. Tuosta pitäisi korjata tuo veonpoisto.
Katsotaanpa se, ja jos ehtis katsoa sitä tööttiä tuosta henkilön ostimista. Eipä nämä on aika isot ja niin huono johto, että ei auta, tekee tätä. Häiriö tulee tuohon näyttöön, niin ei se auta kun vaihtaa johto tuonne. Ja sitten tässä hajouttaa. Niin, uusi tappi tuli sopivasti. Ehditään tämä vielä korjata. Niin, tappi vaihdettu, niin katsotaanpa mitä näyttää jalat. Tuosta automaatti. Nyt se näyttää ainakin kiloja tuolla. RELA. Sehän toimii. Joo, kyllä se ihan normaalisti se toimii. No niin, just tulin tuossa kotiin ja sehän olisi kyllä aikaa hyvinkin vaikka vähän katsella mitä tuolta autotallista saisi korjattua viikonlopun aikana. Tekis kyllä mieli käyttää, jos mulla olisi akkuja 3 kappaletta, niin sitä sähkökrossia, että toimiiko se. Mutta katsotaanpa mitä tässä keksii. Sulla saattaisi olla 3 tuommoista skootteriakkua. Tuossa on 1, siinä oli virtaa. Tuossa on 1, mutta siinä ei ollut kyllä 8 volttia ja tuolla skootterissa on 1. Pitää vaan ensin korjata tuo. Tästä on taas lähtenyt tämä irti. Korjataanpa se ensin. Laitetaan tuo laturi ja otetaan tuolta se 1 akku. No niin, tässähän tämä on. Sillä on ohjain. Onko tuo tappo katkasi? Onko se vähän niinku ohitettu vai mikä täällä? Tuoltakin on jotain ohitettu. No tuohon tulee ainakin virta, se tietää. Joutuu vähän levittämään noita keltaisia liittimiä, että tämä mahtuu nyt justiin. Mutta joo, tehdäänpä tuonne hypyt. No siinä olisi nyt kytkettynä sillä, että miinuksesta plussaa, miinuksesta plussaa. Eli tuolta tulee sitten maa, on tämä. Ja täältä tulee plussa, niin siinä olisi 36 volttia, mutta kun mulla on 1 akku aika tyhjä, mä vaan nyt kokkelen, että tulisiko siihen virta. Mullahan olisi tässä tämmönen akku, tuosta tulisi plussa ja tuolta miinus, 36 ja jotakin, mutta täältä löytyi tämmösiä, tuo ohitettu. Tuosta en tiedä mikä täällä on. Sitten täällä on tämmönen potiikka, jolla säädetään vissiin tehua. Mutta ei lähde näyttö päälle. Mä sain näytön päälle, mutta ei vielä tapahdu mitään. Onko tässä tuo jalusta? Vittu, se oli lähteä lapasesta. Oliko se nyt täysillä vai? Nyt se on täysin. Mä et on nyt kovin lujaa ainakaan mene. Sehän toimii. Mutta mä en tiedä, onko se vähän niinku tehty lyijyakkuille. Tai kauanko se tuommoinen akku kestäisi. Mutta vielä näyttää kyllä pykälää, että sehän saattaisi mennäkin vielä tuossa.
Mutta siinä ei nyt ole mitään katkasinta. Yritetäänpä korjata tämä takalokari taas, ennen kuin se poika tulee hakkeentua. En tiedä mitä, tehdään joku rautapatentti tuonne tai jotain. Jospa se sitten pysyy. Paitsi että täällä on nämä iskaretkin aika paskana. Siinä olisi nyt, ajattelin, että nuo jouset vaihtaa, mutta ei se onnistukaan. Nyt tuo lokari on vähän eesäpäin. Se on vähän väliä nyt, mutta se on nyt paikallaan. Eikä liiku taas. Saa nähdä kauanko kestää. Otetaanpa tässä purkaan tätä nyt seuraavaksi. Nämähän pitää kaikki korjata. Nämä ei vissiin edes kiinni. Tai joku täällä on vikana. Eikä täällä ole jarruja. En tiedä mitä täällä on tehty. Täällä on laitettu putki viereen. Ei mene täältä oikeasta paikasta johota. No niin, ensimmäiset teippisolmut sai auki, niin täältähän löytyy just tämmöstä. Nämä on niinku tinaattu takas yhteen, mutta tuolta näkyy. Tuolla on keltainen johto ottaa esimerkiksi yhteen tuohon vihreään. Just tämmösiä, niin ihan kunnolla vaan poikki ja sitten niillä liittimillä ja vielä sitten sukat päälle ja sitten sukka päälle. Ei tämmösiä. Ei tämmösiä. Toisen puolen vehkeet olisi pois tuosta tangosta, mutta tällä käymään kuulemma kaupassa. Joo, ei tämä ihan näin kuulu olla. Täällä on teippi välissä, tää tanko ei pysy edes paikallaan. Pitääpä nuille käymään kaupassa. Niin laittaa tuo puhelinlaturi ja purkanut tuota vehettä, niin oi saatana, että siellä on tekemistä. Joo, tuossa löytyi kans. Oli teipattu. No melkein poikki nuo johot. No yksi menikin jo poikki. Ja sitten tuolla on korillateippiä. Niin jos joku tietää mitä tämä tekee. Valitaanko tällä moottori? Nui, nyt olisi tuo ja tuosta toinen. Vai mitä tämä tekee? Joo, nämä kaikki otetaan helvettiin. On pikkusen teippiä. Oi vittu. Ja täällä on niinku... Tässä on sähköteippiä ja sitten siellä on vielä korillateippiä. Ja jesaaria. Oi perse. Se saa jää huomiseen. Kellokin on jo taas 9, niin ei päästään jaksa koko päivän repiä tuota teippiä. Mutta joo, on täällä näköjään pikkusen suoja, mutta mulla on täällä näille johtoille tätä monta 100 metriä. No monta 10 metriä. Joo, ei se auta. Se pitää purkaa kokonaan ja laittaa johot oikein ja kaikki. No niin, mutta katsellaanpa vaikka huomenna.